Ja mun olisi nyt tarkoitus vähän ottaa tämmöistä vielä vahvemmin kuluttajanäkökulmaa tai kuluttajien turvallisuuteen liittyvää näkökulmaa siitä, että miten myymälöissä, verkkokaupoissa markkinoidaan, mitä tietoja annetaan. Ja jos mennään siihen kakkoskalvoon, eli esityksen sisältö, niin ensin mä sanon muutaman sanan oletettavissa olevasta käytöstä tai ennakoitavissa olevasta käytöstä, koska se on se syy, minkä takia meitä viranomaisia ylipäänsä kiinnostaa markkinointimateriaali tai tuotteiden sijoittelu tai sellaiset tiedot, mitä niistä annetaan ennen ostopäätöksiä. Eli mennään seuraavaan diaan, eli oletettavissa olevaan käyttöön. Ja kun on tarkoitus, kaiken tämän meidän toiminnan tarkoitus on se, että ehkäistäisiin ennalta ihmisille, ympäristölle, omaisuudelle tosielämässä aiheutuvia vaaroja ja riskejä, niin silloin sitä täytyy miettiä sitä tosielämääkin. Eli sitä, että minkälaisissa olosuhteissa kuka näitä tuotteita käyttää ja mihin kukin niitä käyttää. Ja koska mennään tosielämä edellä, niin ihan lähtökohtaisestikin jo lähdetään sillä safety by design periaatteella, eli tuotteet pitäisi alun perinkin suunnitella ja valmistaa niin turvallisiksi, että ne täyttää lainsäädännön vaatimukset ja kaiken näköiset varoitukset, ohjeet on vasta se toissijainen keino ehkäistä sitten niitä vaaroja, jos niitä ei voida poistaa tällaisilla kemiallisilla tai fysikaalisilla tai mekaanisilla ratkaisuilla. Eli näin on kuitenkin aina ensisijaisesti tehtävä, että sitten vasta ohjeita ja varoituksia, jos ei muu auta. Ja se, että se ei ole ainoastaan valmistajan velvollisuus huomioida tämä oletettavissa oleva käyttö silloin, kun sitä tuotetta suunnitellaan ja tehdään sitä turvallisiksi, miettien sitä, että kuka sitä käyttää, missä olosuhteissa ja millä tapaa, vaan se on myös myyjän velvollisuus kiinnittää siihen huomiota, että miten kuluttajat tätä tuotetta lähtisivät käyttämään ja keille se on tarkoitettu. Ja luonnollisesti se painaa sitten myös meidän vaakakupissa, kun aletaan tekemään riskinarviota tuotteesta tai sitä arviota, että mikä lainsäädäntö siihen tuotteeseen ylipäänsä soveltuu. Mennään sitten markkinointiin. Ihan yleisesti markkinointihan on tapa muokata ihmisten mielikuvia ja ohjata käyttäytymistä. Ehkä yritysten kannalta ensisijainen tarkoitus on ohjata käyttäytymistä sen ostamisen suuntaan, mutta kyllä se markkinointimateriaali vaikuttaa aika paljon siihen sitten, että miten se kuluttaja sitä tuotetta käyttää tai kuka sellaista ostaa, kenelle sellaista ostetaan. Nykyään markkinointi ei ole pelkkiä telkkarimainoksia tai ilmoituksia lehdissä, vaan näitä tapoja antaa tuotteesta tietoja, niitä on monia ja niitä kanavia on monia, että on kaiken näköistä tuubikanavaa ja Instagramia ja Facebookia ja vaikka mitä muuta sosiaalisen median vehjettä. Ja kaikki nämä on tapoja markkinoida, ne on kaikki tapoja antaa siitä tuotteesta kuluttajille joku mielikuva. Ja markkinointi on yleensä se kohta, missä se kuluttaja saa sen ensivaikutelmansa siitä tuotteesta. Ja niin kuin ihan muutenkin yleisestä elämästä tiedämme, niin ensivaikutelma on yllättävän sitkeä. Sitä on vaikea muuttaa. Ja vaikka siinä paketissa sitten olisi tarkemmat ohjeet, niin se ensivaikutelma, mielikuva elää siellä taustalla hyvin voimakkaasti. Ja voi ollakin, että kuluttaja huolimatta siitä, mitä ohjeita ja varoituksia on annettu paketissa tai tuotteen mukana tai muualla tuotetiedoissa, niin elää ja toimii sen markkinoinnista saadun mielikuvan mukaan. Ja
senpä perusteella niin voi olla, että tuote aiheuttaakin vaaraa tai katsotaan vaatimusten vastaiseksi pelkästään sen markkinointiaineiston perusteella, vaikka sinänsä se tuote jossain toisessa käyttötarkoituksessa ei olisikaan vaarallinen eikä vaatimusten vastainen. Tästä nyt esimerkiksi on soveltuvuus jollekin ikäryhmälle, eli useimmiten lelut, eli vaikka sinänsä se olisi ihan ok lelu vähän vanhemmille lapsille, niin jos vaikkapa sen markkinointiaineistossa sillä lelulla leikkii pienet taaperoikäiset mukulat, niin kyllä se antaa kuluttajalle aika vahvan mielikuvan siitä, että se lelu olisi tarkoitettu niille perheen pienistä pienimmille, ja silloin sitä luultavasti hankitaan sitä lelua juuri siihen käyttöön. Ja kun on lapset kyseessä, niin lapset ei edes lue niitä käyttöohjeita eikä sitä pientä pränttiä mistään. Ja silloin se voi aiheuttaa vaaraa, jos se ei sovellukaan niille pienimmille. No sittenhän voi olla myös tämmöisiä muodollisia vaatimuksia tietyille tuoteryhmille. Ja se markkinointi voi vaikuttaa siihen, että mitä muodollisia vaatimuksia katsotaan tähän tuotteeseen sovellettavaksi, eli mitä siltä vaaditaan. Esimerkiksi tyyppitarkastuksia tai muita tämmöisiä valmistajan ennakkotestaamisia CE-merkintöjä. Ja tästä ehkä hyvinkin ajankohtaisena esimerkkinä, mistä löytyy paljon tietoa myös Tukesin verkkosivuilta, niin on nämä niin sanotut kansanmaskit ja sitten taas toisaalta kuluttajakäyttöön tarkoitetut hengityksen suojaimet. Ja näissä on markkinointimateriaalilla aika paljon eroa siitä, että minkälaisia vaatimuksia sovelletaan, kun semmoiset kankaiset kansanmaskit, ne on yleisiä kulutustavaroita lähtökohtaisesti, mutta jos niitä ruvetaan markkinoimaan väittämillä, jotka viittaa siihen, antaa sellaista mielikuvaa, että se maski suojaisi käyttäjäänsä, niin silloin tapahtuukin keikaus, eli sitten ne aletaan katsomaan henkilön suojaimiksi ja niiltä edellytetään henkilön suojainten vaatimusten täyttymistä ja ne on sitten jo huomattavasti kovemmat vaatimukset kuin yleisille kulutustavaroille olisi. Ja tähän vaikuttaa ihan se markkinointi, mitä siitä tuotteesta annetaan ja ihan samalla tavalla, jos siellä paketin kuvassa on joku selkeästi lääkärin näköinen ihminen stetoskooppi kaulassa, niin saattaa olla, että se katsotaan, että nämähän onkin sitten lääkinnällisiä laitteita. Se on markkinoinnissa, siis on syytä olla kieli keskellä suuta, kun sitä suunnittelee, tekee, miettii. Tietysti se, että mitä voidaan niin kuin yrityksen katsoa, että mihin se vastuu rajoittuu, niin kyllä yritys vastaa sellaisesta markkinoinnista, minkä se on tilannut esimerkiksi mainostoimistolta, vaikka ei ole itse sinänsä sitä kampanjaa laatinut, mutta sitten toisaalta yritys ei enää ole vastuussa siitä, että jos joku ihan pyytämättä ja yllättäen jollain tuubikanavalla esittää videota, missä raakasti väärinkäytetään tuotetta ja siitä voi aiheutua vaaraa, niin se ei enää kuulu sen kyseisen yrityksen vastuun piiriin. Ellei sitten tietysti tämä yritys mene sitä omalla kanavallaan jakamaan ja hehkuttamaan, että tämä on hyvä tapa kiinnittää porakone jääkairaan, mutta semmoiseen ei kannata ehkä sitten ryhtyä. No, markkinoinnista sitten mennään tuotteiden sijoitteluun ja ihan samalla tavalla kuin se markkinointimateriaali, niin myös se, että minne se tuote on sijoitettu siellä myymälässä tai verkkokaupassa, mihin osioon, niin se vaikuttaa sen kuluttajan käsitykseen siitä, että mikä sen käyttötarkoitus mahdollisesti on. Ja sitä myötä myös siihen, että käytetäänkö sitä turvallisesti sitä tuotetta. Ja tällaisissa tapauksissa voi tulla vastaan semmoinen, kun mainitsin edellisessä esityksessä,
Että me ratkaisuvaiheessa mietitään, että kehen meidän valvontakeinot kohdistetaan, kenelle me annetaan se velvoittava päätös. Niin se on ihan mahdollista, että tuote on sen valmistajan tarkoittamassa käyttötarkoituksessa ja paketissakin kerrotussa käyttötarkoituksessa olosuhteissa ihan täysin vaatimusten mukainen ja turvallinen, mutta kun se on sijoitettu myymälässä väärään paikkaan tai verkkokauppaosiossa väärään paikkaan, joka on ristiriidassa sen alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa, niin siitäkin tuleekin sitten mahdollisesti vaarallinen, tai sitten siihen tuleekin sovellettavaksi ihan uusi lainsäädäntö, mitä ei valmistaja ollut tarkoittanut. Ja tällaisissa tapauksissa voi ollakin, että me ei kohdisteta sitä meidän myyntikieltoa, markkinoilta poistomääräystä tai palautusmenettelymääräystä siihen valmistajaan, vaikka se olisikin suomalainen, vaan kohdistetaan se siihen yksittäiseen myymälään. Ja tästä nyt esimerkkinä voisi antaa tämmöisen rytmimunan, eli semmoinen pieni munan muotoinen kapseli, jossa on kivaa rahisevaa tavaraa sisällä, jota käytetään sitten erinäisessä musisoinnissa, niin tällainen rytmimuna oli sitten laitettu eräässä liikkeessä tämmöisen lasten tarvikkeita, pienten vauvojen leluja muutoin käsittävään hyllyyn. Ja sehän ei sitten tietenkään täyttänyt pienille lapsille tarkoitettujen lelujen vaatimuksia. Ja sellaisessa tapauksessa kohdistettiin sitten toimet ihan tähän myyjään. Ja toinen esimerkki nyt sitten voisi olla tämmöiset myrskylyhdyt, eli nämä retkeilyvarusteet, joiden tarkoitus on tuoda valoa semmoiseen paikkaan, missä muuta valoa ei ole, niin niiden vaatimukset on erilaiset kuin koristeöljylyhtyjen, mutta jos tämmöistä myrskylyhtyä myydään sisustustarvikeosiossa verkkokaupassa, niin kyllä me silloin katsotaan, että se pitäisi täyttää niiden ihan kaikkien öljylyhtyjen vaatimukset. Ja sitten jos ihmetellään vielä näitä ennen ostopäätöstä annettavia tietoja, niin se tietysti ihan ensimmäiseksi riippuu siitä tuoteryhmäkohtaisesta lainsäädännöstä, että mitä tietoja tuotteesta on annettava. Ja yleensä tuotelainsäädäntö on lähtenyt kyllä siitä, että semmoisesta maailmasta, että nämä tuotteet on vielä normaalisti kivijalkakaupan hyllyillä ja kuluttajat pääsee niitä hypistelemään siinä ennen kuin ostopäätöstä tekevät, eli näkee kaikki mitä siinä paketissa lukee, sekä varoitukset että ohjeet. Mutta verkkokaupassa tilanne on vähän toinen, kun ei pääse hypistelemään niitä tuotteita, niin silloin sen verkkokauppiaan kyllä on syytä olla tarkkana, koska verkkokaupalla ei ole mitään eri oikeuksia tai vapauksia näiden ennen ostopäätöstä annettavien tietojen suhteen, eikä oikeastaan minkään muunkaan tuotteesta annettavien tietojen suhteen, vaan riippumatta siitä, että kävelläänkö kivijalkakauppaan vai klikkaillaanko verkkokaupassa, niin kuluttajan on voitava arvioida, voiko hän käyttää sitä tuotetta turvallisesti siihen käyttötarkoitukseen, mitä hän on ajatellut, ja että sitä käyttötarkoitusta ei sitten erehdytetä mihinkään suuntaan. Ja esimerkkejä tällaisesta nyt voi olla, että niin kun just tämä lelujen suhteen erityisen tärkeää, minkä ikäisille lelu on tarkoitettu tai minkä painoisille lapsille on joku turvaistuin soveltuvainen tai pelastusliivi. Sitten myös semmoinen, että minkälaista osaamista sen tuotteen käyttö edellyttää. Eli on sitten semmoisia tuotteita, jotka on parempi jättää ammattilaisten käyttöön, niin siitäkin on syytä olla mainintaa. Ja sitten tuossa sivuikkunassa vilahdelleet sähkölaitteet esimerkiksi tai kaasulaitteet, niin kovasti niissä olisi hyötyä tietää siitä, että onko se sisä- vai ulkokäyttöön tarkoitettu. Ja tällaisissakin kannattaa sitten olla tarkkana tosissaan, että se markkinointimateriaali tai sijoittelu ei ole ristiriidassa sen käyttötarkoituksen kanssa, että kumpaan se on tarkoitettu. Ja kaiken kaikkiaan sitten voi olla myös tosissaan näitä
erityislainsäädännön vaatimuksia. Marika tulee kertomaan tarkemmin päivän lopuksi noista energiamerkinnöistä ja niistäkin esimerkiksi, että olisi syytä olla näkyvillä siellä verkkokaupassa, jos on sellainen tuote, josta energiamerkinnät pitää olla. Eli kaiken kaikkiaan kuluttajan pitää pystyä tekemään ei vain ainoastaan oman taloudellisen tilanteensa, vaan myös ihan turvallisuutensa, ympäristön ja omaisuutensa turvallisuuden kannalta semmoinen niin sanottu valistunut ostopäätös. Ja vaikka meidän puolelta Tukesista näitä katsotaan sen oletettavissa olevan käytön ja siitä mahdollisesti ihmisille, eläimille, ympäristölle, muulle omaisuudelle aiheutuvien vaarojen suhteen sitä oletettavissa olevaa käyttöä mietitään, että voiko siinä käydä huonosti, koska joku erehtyy käyttämään tuotetta väärään käyttötarkoitukseen tai väärällä tavalla, niin näillä ennen ostopäätöstä annettavilla tiedoilla on myös sitten varsin iso merkitys kuluttajien oikeuksien kannalta, ja niistä meille tänään sitten tulee Kilpailu- ja kuluttajavirastosta kollega kertomaan vähän tarkemmin. Ja sitten vielä tärppeinä, että verkkokauppaa tosiaan koskee vähintäänkin samat säännöt kuin perinteistä kivijalkakauppaa, ja siinä täytyy sitten muistaa se, että kun se kuluttaja ei pääse siellä verkkokaupassa hypistelemään sitä tuotetta ja katsomaan, että mitä siinä paketissa lukee, niin semmoiset turvallisuuden kannalta oleelliset pakkausmerkinnät, mitä siinä paketissa olisi muuten näkyvillä, jotka vois vaikuttaa siihen, että se kuluttaja sen ostaa, niin on sitten syytä erikseen kertoa verkkokaupassa. Ja se, mikä sitten ratkaisee viime kädessä sen turvallisuuden arvioinnin, että onko tämä tuote riittävän turvallinen, niin tosissaan on se tosiasiallinen ennalta arvattavissa oleva oletettava käyttö. Ja sen suhteen kannattaa tosissaan miettiä, että millaisen mielikuvan se markkinointi antaa, minkälaisen kuvan se sijoittelu antaa siellä verkkokaupassa tai ihan kivijalkamyymälässäkin. Ja tuo vielä loppuun on linkki meidän hyvin palvelleeseen, mutta edelleen ihan akuuttiin ohjeeseen kulutustavaroista ja kuluttajapalveluista annettavista tiedoista, jossa myös vähän kerrotaan lisää esimerkkejä.